jostain kuuluu vikinä. Ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eikö sussi? Sunnuntaita vaan. Lähetään viemään emänä yhtä pakettia postiin. Tuolla on vähän vettä. Mitäs täällä on? New friend. What are you doing here? Vettä on vähän tullut ja kukkia tippuu. Kukkasade. My dad. Yeah. Okay. Today can ask from security how much he wants if he cut the fence. Siinä oli Huohinissa jäänyt joku venäläinen kiinni huumeiden salakuljetuksesta. Vanhempi, parrakas mies. Tai olisi ainakin varmaan mua vanhempi. Mun mielestä 50 paremmalla puolella. Ei ne mitään nimiä vielä ilmoittanut eikä tommosia tarkempia tietoja, mutta silloin oli jossain vähän niinku jäätelöpakkauksissa, mitkä oli sitten niinku semmoisella repäsykannella sinetöity, niin niissä oli ollut huumesta. Lienee aika iso kakku tulossa, varmaan se 25 vuotta. Idiootti. Voi hemmet tota. Toista kameraa mä otin sen virroista pois. Mä otin kortin tohon turvakameraan. Nyt se piliputtaa tuolla jatkuvalla syötöllä. No, tänne laitetaan vähän isompia voimakaapeleita. Kohta meillä varmaan alkaa sähkökatkotkin sitten. Pikkusen näyttää siltä, että täällä tulee kohta vettä lisää. Jaha, se olikin ulkopuolella. I hope it's open. Gate is open. Why? They can open every day. I don't know. Tyyn. Humid. Tyyn! Mennään käymään makros. Pitää saada vähän soodaa ja ehkä emäntä haluaa jotain, missä se tekee ruokaa. Oi, täällä olisi isoja puulankkuja. Varmaan maksaa aika perhanasti. Nyt saisi hienoja pöytiä. Nyt saa emäntä tehdä ruokaa. Ow. You have to know yourself. Kyllä on kuuma päivä, voi herranen aika. Tai semmonen niinku, on se kuumakin, mutta erittäin kuuman kostea. Vähän niinku Mombasa. Is that sound of money? No, my sister. So no money. My little brother has money for salon. I can cut for free. You can tell him I cut for free. He will do same me. Onpa hieno auto. Silloin vaan... Jaa, se on vaihtanut erilaiset lyhdyt siihen. Sammuu toi päivävalo, kun vilkuttaa. But if I cut his hair, he doesn't need to make straight anymore. Cut them you? Yeah, yeah. No, my God. Same. And he's ready for temple. Kyllä nyt näyttää uhkaavilta noin pilvet. Kokeilin 8-filtteriä vähän tähän kameraan. Sopii muuten itse asiassa noin filterit paremmin 4 kuin 3. 3 ne on tosi tiukkoja. Sitten ne meinaa pullahtaa välillä pois. Ja tässä ne toimii hyvin. Taitaa tänään olla sellainen hollipäivä. Mä luulen, että vettä tulee sen verran. Vähän väliä.
tännekin oli tehty tähän Parkville vai mikä toi oli, niin, niin oli laittanut tuohon Parkville tosiaan lasten leikkikentä. Käy sama kuin varmaan tuossa meillä, ettei siellä kukaan leikin ole niin tulikuumia, kaikki muovit ja raudat. Ja yöllä onnistuu, kun on vähän viileämpää, mutta harva lapsi leikkii yöllä. Nyt olisi kyllä allas tyhjä. Have battery and have everything. You do now? No. On se raskasta tämä eläminen. Oho, onpas toi kasvanut. Kasvaa ihan silmissä toisin kuin ne pari muuta, mitä tuotiin tänne. Ne on muuten noi etanat, mitkä syö näitä patkapaonlehtiä. Tuon saa varmaan kohta repiä tuosta pois. Mut katsotaan nyt, joku ihme tapahtuisi sen kanssa. Tässä vetää pressu tähän ja sitten haravoida noi siihen pressuun päälle. Kato, siellä on tukkeet ottamassa melkein aurinko. Noi on vielä pieniä. Täällä on kolmas pienokainen. Tiedän missä ne ihan pienet. Ne on varmaan tuolla seinän takana. Yritätkö sä olla niin kuin paikallas, että sua ei näkisi kukaan? Nyt on lähtenyt nahka. Terve! Ukkonen jytäjään. Alkaa olla kunnon ukkospilvi. Joku haluaa tulla ostamaan mun vanhan kameran aika nopeasti. Koska mä sen laitoin eilen vai? Eilen tai toissapäivänä. Ja kun en mä maksanut Facebookille mitään mainonnasta, niin... Oho. Sinne meni. Ei kun Golden Tree Snake. Ne ei onneksi ole niin vaarallisia. Ne on vähän niin kuin kyyt Suomessa. Sama myrkkyluokka suurin piirtein. Se varmaan haistoi, että tuolla on noita kekkoja. Noita tukkeita. Noihan syö kekkoja nämä Golden Tree Snakeit. Toi oli kyllä sen kokoinen käärme, ettei se kyllä syö noita isompia ainakaan. Semmoisen poikasen se voi saada ehkä syötyä. Ihmiset on hirveän kiinnostuneita jostain tuotteesta ja sitten ne mukaan on tulossa ja niistä ei kuulu enää mitään. Et en ihmettelis. No. Snack time. Yes. And then exercise. Yes. Like me. Yeah, eat first and then exercise. But then your stomach is full. You cannot exercise. Yes. Mm. Sleep. Mm-hmm. Mm-hmm. Justiin soitti se ostaja emännälle ja oli se taikku. Pankokista lähdös tänne hakeen. Kysy vielä, että jos 9500 saisi. En mä nyt tiedä, onko se tuosta 500 hirveästi kiinni. Katsotaan nyt, jos se tulee, niin mä voin sitten antaa. No, ettei noita kolmosia oikein ole enää DJI:lla myynnissä. Että jos haluaa niin kuin originaalista kaupasta. Ja on se nyt tietysti kalliimpi. 10 000 kalliimpi ostaa toi paketti uutena. 9 000 maksaa vielä toi mikkisetti. Mikki ykkönen. Ja mun mielestä toi Adventure Combo kolmoselle 9-10 000 sekin. Voi olla 11 000. Eikä se ole semmoinen 20 000 pläjäys, jos se uutena ostaa. Mä kerkeisin kyllä käydä uimassa ennen kuin se tulee, jos se kerran Bangkokista lähtee. Ja vähän näyttää siltä, että huonolla tuurilla noi sadepilvet menee tästä ohi. Ne menee vähän niin kuin tuonne Bangkokin suuntaan noi pilvet. Sikähän syödä ensin jotain, tulee pää kipeäksi muuta. Leipää.
paahtoleipää juusto. Ei ole enää käärmeitä näkynyt tossa, kun on noin lehdet tuota raijattu pois. Patsi on tuolla toi yksi kasa ja taas sais kyllä haravoida. Toi tiputtaa niin paljon lehtiä toi yksi puu. Oh. Eihän ne sieltä mihinkään katoa. Kerkee ne myöhemminkin. Mä menen syömään. Ja meillä on ilmastoinnit päällä ja ovet auki. I smoke first. Ei vaan jaksanut sataa. Hirveästi hyödytä laittaa ovea lukkoon, jos täällä on ovi auki. Let's go. On kyllä hyvä paikka jättää noi polkuperät ja kaikki tohon ajoväylälle. Sain kamerankin myyty, meni Bangkokki. Sain just sen mitä halusinkin. Yritti toki vielä tinkiä, mutta ja edes se ei kattonut mitään tota paketteja läpitte, että onko siellä edes kaikkea ja missä kunnossa ne oli. Ne oli siellä laukussalkus kaikki. Ja se ei viittinyt sitä edes avata ja katsoa, että siellä oli kaikki. Mut no, oli siellä. Kaikki oli. Täällähän on taas täyttä. Mikä helvettiin tää koira on menossa? Mä en jaksa mennä tuonne marketille. Ei oikein nappa. Mä voin vaikka käydä Seiskasta hakee jotain einestä. Mut oli aika outoa, että ensimmäinen, joka otti yhteyttä tuosta kamerasta, niin se osti. Olisin mä nyt ainakin kattonut ostaessa, että onko siellä kaikki hiluvitkuttimet, mitä pitää ollakin. Ja no kuvishan mulla oli, että kamera oli päällä, mutta sekin voi olla. Toki vanha kuva, että joo, tää toimii. Kun mä annoin sille sen setin, niin mä sanoin, että kattoo läpi, että kaikki on kunnossa. Ilmeisesti ei ymmärtänyt englantia, mutta mun mielestä emäntä sanoi sille, että kattoo, että siellä on kaikki mitä pitääkin ja että ne toimii. Toki toimiihan ne, ei siinä mitään, mutta kannattaisi katsoa. Tuli yhtäkkiä hirveä hedari, en tiedä mistä johtuu. Sitten varmaan nukuin ehkä puoli tuntia, pienet päikkärit. Sitten me ei halus, että mennään käymään tukkomis, että se saa katella käytettyä läppäriä sieltä, sen kaksi muuta läppäriä. On kyllä niin huonossa kunnossa, että mäkään en saanut niille mitään tehtyä. Eikä niitä pysty upgradeaamaan millään. Niissä on onboard memorit ja eli emolevyssä on integroidut muistit. Eli vaatisi oikeaa seppää, joka kolvaisi sinne. Tai ottaisi vanhan pois ja kolvaisi uudet tilalle. Isommat muistit, mutta siihen mä en lähde. Käytettyjä hyviä läppäreitä saa 3-5 tonnilla. Siis emännän käyttöön hyviä 8 gigaa muistia ja saa Windows 11 sen. Do you need 7? I want to go 7. You can buy the source thing. Ovat. Nytkin vaikka ei paista aurinko, niin tämä valoisuus mikä on, niin ottaa silmiin. Varsinkin kun on hedari päällä. Taisi olla krapula siitä eilisestä oluesta. Ihan selvästi. No. Let's just buy bread. Olis mennyt vähän vielä lähempää, niin olis saanut pölyt puhdistettua keulasta. Forget to go pharmacy and buy ibuprofen. Can we go mini bixi have pharmacy and I can buy the milk? Maybe. Many times they have. If not, my pen lie. Pen. My pen. Pen. Lie. How you know? Maybe lie. Oh, that's the first thing you have to know in Thailand. Kopun kap and my pen lie. Khao chai mai? My ko chai. Very, very annoying. Vittun. You have to say perkele. Perkele. Huh? Oh, now you have the... How you say what is in your mouth? Retainer. Retainer.
Riteinä. In Thai. No niin. Täällä ollaan sitten niinku Vinoparkissa. Yeah, Phuket have floating. Oi vittu. Onneksi oli vain nuudeli. Vatsa sisään ja rinnat ulos. Nyt on ihan mikään helpoin toimenpide. Leu! Mihin mä nyt saan maidot mahtumaan? No, they don't fit the leipää, nuudelia. En oo koko loma-aikana juonut yhtäkään Red Bullia. Nyt juon. Se on ihan varma, että mun pääkipu johtuu siitä, että mä en oo saanut viikkoa, tai siis 10 päivään, Red Bullia. Meillä on yhden Thaimaan ammattilaisen kanssa vääntö tosta MBK-sentteristä. Kun mä sanoin videolla, että se on yksi suurimmista ja yksi suosituimmista ostoskeskuksista, niin kommentoisitte, että se on siellä 24 koko luokassa. Mä en missään vaiheessa väittänyt, että se on suurin, vaan että se on yksi isoimmista ja suosituimmista. Niin seuraava kommentti olikin sitten, että no jos Kalevan juoksuun menee osallistumaan ja on 24, niin onko yksi parhaista? Jos sinne menee 100 000, 200 000, miljoona ihmistä ja on 24, niin voi sanoa, että on yksi parhaista. Mun mielestä ainakin. Mut ihan nyt turhaa liirunlaarumia, kaikkeen pitää puuttua, mitä sanoo. Se nyt olisi eri asia, jos mä olisin sanonut, että se on isoin ja suosituin. Silloin se olisi ollut eri juttu. Mäkin voisin ostaa kiitoradan ja laittaa sinne sen neliön koko sen myyntikojun ja sanoa, että mulla on maailman suurin myyntikoju. Sama asia. Ja se on keskellä sitä kiitorataa. Silloin voi sanoa, että on maailman suurin myyntikoju. Ihan jonnin joutavaa liirumlaarumia. Mut se siitä. En mä nyt sitten meekään uimaan, ainakaan vielä. Tota laumaa ei jaksa kuunnella kovin kauan. Onneksi ääntä mahtuu maailmaan. Joo, tässä oli varmaan meidän sunnuntai. Ei tapahdu varmaan yhtään sen kummempaa. Olisi tehnyt kyllä mieli kuvata se kameran myyntitilannekin, mutta se tuli vähän niin kuin yllättäen. Mä istuin tässä samassa paikassa ja sitten emäntä tuli sanoon, että se on täällä ja mä luulin, että se lähti vasta Bangkokista ajelemaan silloin. Se olikin jo autonsa kanssa tuossa odottamassa, eikä tullut autosta pois ollenkaan, että olisi tullut tähän juttelemaan. En mä siinä kerennyt sitten mitä kameroita alkaa etsimään. Piti mennä hakemaan noin vanhan kameran häsmäkin tuolta. Huomenna töihin, voi voi. Heinäkuulle pitäisi kyllä keksiä jotain semmosia pyhäpäiviä, että ne olisi niin kuin pakollisia vapaita. Joku heinäntekoloma tai muu vastaava. Siis Suomessa. Sitten olisi heinäkuullakin muutama ylimääräinen vapaa. Viime vuosihan meni aika syvälle. Ei ollut oikein mitään pitkiä viikonloppuja. Melkein kaikki oli viikonloppuisin, mitä oli noita pyhiä. Mites tänä vuonna on toi joulu? No jouluaatto on nyt hyvin. Se on tiistaina. Mut siihen on sitten pakko käyttää 2 lomapäivää tuohon jouluviikolle, maanantai ja perjantai. Pitkä loma silloin, että mulla alkaa 21. päivä joulukuuta loma ja loppuu sitten 12. päivää on joulukuussa loma. Jahan jalassa, eli oikein tuolla etelässä on taas autopommi räjähtänyt. Yksi menehtynyt ja 18 haavoittunut. On siellä rankkaa tuolla etelässä. Jaha. Vähän myöhään tota nyt tulee, mutta parempi tässä on myöhään kuin ei milloinkaan. Phuketissa oli vähän pahemmat tulvat.
Kyllä nääkin täällä jossain tulvan saa aika. Me ei tykkää, kun sataa vettä, se tykkää nukkua. Saa kuulemma niin hyvin unta. Mä ei kyllä tommonen ropina paljon nukuta. No, eipä tarvii kastella mitään tänään. Eikä varmaan huomenakaan vielä. Sen verran paljon tulee tuota vettä. Hyvin poistaa noin valoheijastuksetkin.